Hyvää iltaa. Suomen jääkiekkomaajoukkue kokoontui tänään ensimmäistä kertaa yhteen MM-kisoihin valittujen pelaajien kesken. Tässä joukossa ovat tietysti mukana turnauksen suurimpiin tähtiin lukeutuva Mikko Rantanen ja ennätyspisteensä NHL:ssä tällä kaudella kirjauttanut Kaapo Kakko. Molemmat ovat päässeet juhlimaan MM-kultaa päävalmentaja Jukka Jalosen alaisuudessa. Tästä se lähtee. Leijonien MM-joukkue asteli ensimmäistä kertaa Leijonan luolaan eli median eteen. Suurimman huomion keräsivät Mikko Rantanen ja Kaapo Kakko. Vuonna 2016 Rantanen juhli kotikaukalossa nuorten maailmanmestaruutta Jukka Jalosen valmentaman joukkueen kapteenina. Nyt hän on Suomen NHL-taivaan kirkkain supertähti, takana 55 maalin ja 105 pisteen runkosarja. Yritän vaan tuoda omaa peliä, ettei ole tarkoitus yrittää liikaa tehdä. Et mä yritän vaan pelata ketjun kanssa hyvin yhteen ja toivottavasti saadaan kemiat sillä lailla rullaamaan, että pystytään auttamaan myös maalien muodossa. Sen huomasi silloin jo aikoinaan alle 20-pisteen maajoukkuessa, että Mikko on parhaimmillaan silloin, kun on tiukka paikka. Että hän pystyy vielä kaivamaan itsestään vähän niin kuin ekstraa, että aina on taso korkealla, mutta sitten kun on tiukka peli, on vielä vähän korkeammalla. Että niin kuin paineen sieto ja semmoinen halu voittaa kilpailu, niin se on äärettömän korkealla tasolla. Kakko puolestaan pisti 18-vuotiaana nuorukaisena maaleillaan Slovakian sekaisin vuonna 2019. Silloinkin lopputuloksena kultaa ja silloinkin valmentajana J. Jalonen. Yksi syy, miksi tänne ehkä tulinkin, niin oli kyllä ihan huikeat kisat viimeksi, kun täällä on ollut. Ja mitä TV-stäkin näki viime kesän kisoi, niin totta kai tulee aina silloin tällöin muisteltua. Ja hieno juttu oli silloin. Ja niin nyt pääsee vielä täällä kotimaassa pelaamaan, niin hieno homma. Varmaan silloin 4 vuotta sitten niin kuitenkin oli aika lailla vielä yhden suunnan pelaaja erinomainen kiekon kanssa. Mutta sitten ehkä puolustaminen ja semmoinen pelin kokonaisvaltainen ymmärtäminen ei ollut ja huippuluokkaa vielä, mutta on mennyt koko ajan eteenpäin siinä, kehittynyt siinä, että tullut aikuiseksi mieheksi myös niin kuin henkisesti ja fyysisesti. Ei ole mikään salaisuus, että pelaajat usein juttelevat keskenään ennen kuin päättävät, mitä vastata kisakutsuun. Jalosen leijoniin oli tänäkin vuonna tunkua. Mitä muiden pelaajien kanssa soittelin ennen kuin päätöksen tein, niin kaikki on kehunut paljon ilmapiiriä ja muuta, niin sillä ei tosi helppo tulla itsekin mukaan. Leijonavalinnat kisajoukkueeseen puhuttavat edelleen. Moni pohtii muun muassa yhä, miksei Markus Granlundia nimetty kisamiehistöön. Päävalmentaja Jalonen kertoo nyt verkkosivuillamme, mitkä syyt pudottivat Granlundin kisoista. Osoite MTV Uutis.